Viimein ensimmäinen joululomapäivä. Mä en kyllä mitenkään jaksa ottaa 3 päivää jouluaattoa. Mitäköhän mun pitäisi tehdä? Nyt mä tiedän. Mä voisin katsoa Lumi-UK:n. Eikä se tuo joulufiiliksen. Miten jos mä teen itse oman Lumi-UK:n? Nyt on kyllä pakko soittaa Markalle. Moi Markka. Moi Pekka. Mulla on yksi ihan sairaan älyttömän hyvä idea. Tehdäänkö Lumi-UKKO tohon meidän pihaan eteen? Joo, kuulostaa tosi hyvältä idealta. No mä tuun sen heti. Ok. No hyvä juttu. Moi. No moro. Yes. No ei toi mikään mun kaunea, mutta ihan hyvä toi on. Musta on kyllä maailman hienoa Lumi-UKKO. Oisko hyvä, jos me annettais sitä nimeksi Bupla? No ihan miten vaan, mut... Muakin alkaa jo väsyttää aika paljon, että mä lähden tästä kotiin. Joo. Joo, moikka. Ja nähdään joku päivä. Joo, moi. Toivottavasti. Joo, samoin. Joo, moi. Moi moi. Vitsi, tää joulu on ollut paras tähän mennessä. Mä oon saanut paljon uusia lahjoja, uuden näytön, pari uutta peliä. Ja jouluruoka on ollut ihan sairaan hyvää. Ja mitä muuta? Oi niin joo, se Lumi-UKKO, mun piti katsoa se loppuun. No, katsotaan. Ei. Mitä jos Lumi-UKKO? Ei. Bupla, Bupla, ei, mikä sulla on käynyt? Tää ei voi olla totta. Bupla. Lumi-UKKO on kuollut, Markko. Mitä päässyt käymään? En mä tiedä. Markka, mun on pakko tehdä se. Ai se. Ei. Moi.
Sitten oli lähtenyt.